Kaupunkiseutu hukkuu kinoksiin. Helsingissä lunta on maassa 30 senttiä enemmän kuin tyypillisesti tähän aikaan vuodesta. Nyt lumivuorista yritetään päästä eroon muun muassa sulattamalla. Kiva, että helsinkiläisillä on lunta, mutta liikaa on aina liikaa meidän mielestä. No riittääkö teillä miehet ja kalusto? Kyllä ne tiukilla on. Ihan oikeasti on tiukilla jo. Joo. Eli työ ei lopu? No ei lopu ennen kuin aurinko paistaa ja tulee juhannus. Joo. Lunta onkin pääkaupunkiseudulla nyt harvinaisen paljon. Yleensä suurimmat lumimassat tulevat vasta maaliskuussa, mutta nyt lunta on jo puoli metriä. Normaalisti lunta on tähän aikaan vuodesta noin 30 senttiä vähemmän. Kyllä tämä nyt ainakin harvinaista alkaa olla, että kyllä näitä vastaavia tilanteita, että tammikuun lopussa on ollut näin paljon lunta, niin saa sitten hakea tuolta 80-luvun alusta saakka. Poikkeuksellista tässä talvessa on se, että suuressa osassa Suomea lunta on nyt tavanomaista vähemmän. Samaan aikaan Helsingissä lähestulkoon hukutaan lumeen. Ennen lumet kipattiin suoraan mereen, mutta nykyään kinoksista päästään eroon esimerkiksi sulattamalla. Tänään tähän Kyläsaaren halliin kaadetaan 200